NATO ei lisää turvallisuutta Suomelle. Suomessa on paljon ihmisiä, mitkä vastustaa NATOa. Me ei tiedetä tarkkaan, kuinka iso prosentti Suomessa vastustaa, mutta ennen se on ollut 60 ja 70% Naton vastustus. Ja nimenomaan sen takia, että NATO lisää jännitteitä Venäjän kanssa. Meillä on pitkä yhteinen 1300 kilometriä pitkä raja, ja suomalaiset on oppinut elämään Venäjän kanssa tässä 80 vuotta sopuisasti ja eivät halua jännitteitä lisää. Ja tämä on se syy, minkä takia kansanäänestystä muun muassa suomalaiset poliitikot ei sallineet. No, Suomen media käsittelee täysin yksipuolisesti NATOa, ja itse asiassa mediaakin suurempi ongelma Suomessa on sosiaalinen media. Jos sä sanot mitään NATO-kierteistä, niin sä olet heti vieraan vallan agentti, eli tässä tapauksessa Venäjän agentti, ja Suomessa puhutaan Putinin trolleista. Eli minua esimerkiksi muka rahoitettaisiin Venäjältä, että vastustaisin NATOa. Se ei ole siitä. Ihmiset pelotellaan, heidän työpaikoilleen jopa soitellaan ja huudetaan sosiaalisessa mediassa ja painostetaan heitä olematta vastustamatta tai kertomatta omaa mielipidettään.